Mä oon Wallinheimo Sinuhe ja Suutari Eeron kollega. Melkein ollaan vierekkäin, tai meillä on melkein vierekkäin nuo työhuoneet, joten aika paljon ollaan Eeron kanssa tekemisissä yhdessä. Monta kertaa näitä vaalivideoita tehdään sen takia, että vähän teeskentelemällä kehutaan sitten jotain ehdokasta, mutta mä voin kyllä ihan suoraan sydämestä sanoa, että Eero on kyllä äärimmäisen hyvä kansanedustaja ollut. Hän tuo kokoomukseen ja yleensäkin koko eduskuntaan yrittäjäosaamista, jota ei kyllä ole liikaa. Täytyy myöntää se, että liikaa tässä talossa. Eero on näyttänyt se omilla teoillaan jo ennen eduskuntaa, minkä takia hän on hyvä yritysjohtaja ja tuo sitä tietotaitoa tänne päivittäiseen tekemiseen. Sen lisäksi, kun Eero puhuu, Eeroa kuunnellaan. Ei ole monta edustajaa, jotka saavat samanlaisen hiljaisuuden aikaiseksi salissa tai eduskuntaryhmässä, kun Eero ottaa yleisönsä haltuun. Kun hän puhuu, häntä kuunnellaan. Se on aina hyvä piirre. Kolmanneksi täytyy sanoa, että Eero tuo meille tietoa Kainuun seudusta, semmoista tietoa, mitä meillä ei välttämättä aina ole. Ja hän äärettömän hyvin kuvailee niitä hyviä hetkiä ja huonoja hetkiä, mitä siellä seudulla on ollut. Se on aina arvokasta, että tulee tuommoista maakunnallista osaamista. Lisäksi Eeroa kiinnostaa tietenkin jäähallihanke, jossa minäkin olen ollut Jyväskylän seudulla mukana ja me koitetaan siellä uutta innovatiivista hanketta ja Eero on äärimmäisen kiinnostunut siitä, koska haluaa myös lisäjäähallin Kainuuseen, joka olisi tietenkin äärimmäisen hyvä, että sinne se tulisi. Ja oikeastaan viimeisenä pointtina, jota varmasti monet ei tiedä, Eero on yllättävän kansainvälinen ihminen ja hän on arvostettu myös Pohjoismaisessa neuvostossa, missä teemme paljon yhteistyötä hänen kanssaan ja siellä nimenomaan elinkeinopoliittiset asiat ovat Eeron sydäntä lähellä ja hän on niissä äärettömän hyvä ja saa laajaa kannatusta ympäri Pohjoismaita. Eero Suutari, tekojensa mittainen, numerolla 110.